No niin, nyt meillä on tässä Sonin edustaja Hannu-Pekka Lähdeaho. Ja tässä on tullut Sonilta mun mielestä tosi mielenkiintoisia uutuuksia. Tämä toinen, oliko se kymppi ollut nyt joku 4 kuukautta? Suurin piirtein, joo. Joo. Ja sitten tämä 7.3. on ihan uusi tapaus. No. Ja Hannu-Pekka nyt kertoo meille vähän sen, missä tässä on kyse. Joo, kiitos vaan. Tosiaan jos aloitetaan vaikka tästä RX10 Mark 4, niin tämä nyt on jo, niin kuin numero kertoo, niin 4. sukupolvi tätä RX10-sarjaa. Joo. Näissä kaikissa on niin kuin yhteinen nimittäin se, että täällä on se tuuman kenno, eli suht iso kenno tämmöiseksi niin, kuin niin sanotuksi kiinteän linssin kameraksi. 20 miljoonaa pikseliä kennolla, että riittää niin sitten varmasti kroppivaraakin siellä. Mm. Ja oikeastaan iso juttu, mikä tässä nelosessa nyt on, niin, mitä meidän insinöörit sai tehtyä, niin oli se tarkennus. Eli tähän on pystytty tuomaan todella hyvä automaattitarkennus. Se on nopea, se on tarkka, se pysyy kohteessa. Siellä on kaikki nämä silmätarkennukset sun muut, mitä on tuttuja meidän järkkäreistä. Mm. Et huikeethan tässä kamerassa nyt on polttoväli 24-600 kino vastaavuudelta. Ja niin. Sun ei tarvitse niinku vaihdella sit linssejä. Kun sulla on tää mukana, niin sulla on noi polttovälit katettuna. Et on se niin sitten. Eikö siinä ollut, oliko se 2.4-4 aukko? Joo, sillä välillä. Kyllä. Eli kun ajattelee tuota aukkoakin, niin se on kuitenkin aika hyvin toteutettu tuohon kokoon. Kyllä, kyllä. Ja pystyy ottaa hyvinkin hämärässä kuvia ja tarkennus toimii. Ja niin tosiaan, jos hämärässä on, niin pystyy isoa nostamaan. Kiitos sen isomman kennon siellä. Joo. Ja hyvin monipuolinen kamera, että on kaikki nämä niin kuin kääntyvät näytöt. Ja ilmeisesti sanotaan suurin muutos varmaan siinä kolmosessa on nimenomaan se tarkennus. Joo. Eli kyllä. Mitä tuossa tämä yksi Lassi puhuu. Joo, kyllä. Niin siinä on huima ero. Että siinä on nyt pystytty tuomaan sitä samaa vaihetarkennusta sinne kennolle, mitä meillä on niin kuin järkkäreissä ole. Et tässä on yhteensä 315 tarkennuspistet kennolle, että se kattaa 63% koko kennosta. Joo. Mikä tekee myös sen niin kuin miellyttäväksi, että jos sulla on vaikka laaja tarkennusalue, niin sä voit aika hyvin luottaa siihen kameraan, että se nappaa kiinni siihen kohteeseen. Joo. Ja sitten toki jos haluat itse muokata, niin siellä on sitten ihan joustavat pisteet ja muut. Tosiaan stillikuvapuolella loistava kamera, mutta myös niin kuin videokamerana ihan jäätävä hyvä laite. Tämä on 4K-video, täältä löytyy kaikki Sonin ammattivideosta tutut kuvaprofiilit, esimerkiksi pystyy käyttämään S-logia ja muita. Joo. Sitten tässä on myös toi high frame rate -kuvaus, että sä pystyt ottaa jopa 40-kertaista hidastusta. Se on niinku tässä Euroopan televisiostandardissa niin 960 framea sekunnissa. Joo. Onko siinä joku, että kuinka pitkän pätkän sitä kuvaa? Joo, onko on muista, aikaraja? Joo, periaatteessa voit itse valita, että onko sun laatu etusijalla vai aika. Sitten se vähän muuttaa sitä resoluutioa, mutta että muistelisin, että se on niin kun, jos sulla on aika etusijalla, niin pystyykö ottaa jopa 7 sekuntia sitä hidastusvideoa. Se on tosi pitkä aika. Joo, sitten kun sä laitat playbackiin, niin se kestää kyllä monta minuuttia sitten. Niin jo. Ja niin stillikuvauspuolelta itse se unohtui vielä mainita, niin toi sarjakuvausnopeus, niin tässä hyvä sarjakuvausnopeus, 24 freimiä sekunnissa. Ja jokainen kuva periaatteessa tarkennuksella. Ja jatkuvalla tarkennus. Niin, ja puskuri on näissä kehitetty vielä sille, että tässäkin käytännössä pystyt pitää 10 sekuntia liipasimen pohjassa. Jos vaan muistikortti pysyy mukana, niin se ottaa 24 frame. Eli käytännössä voit tehdä 10 sekunnin 24p-muodossa olevan elokuvan stillikuvilla. Niin, joo, totta. Koska sehän on 24 frame, on se kyllä. Standardi siinä. Ja sitten ergonomia nyt on, käy isoon käteen, ja tietysti tämä on myös ihan sääsuojattu, että pystyy käyttämään vaikka nyt olisi vähän huonommat ilmat, ja sisäänrakennettu salamakenkä löytyy, jos haluaa nyt erillistä salamaa käyttää tai mikrofonia tai mitä vaan. Hyvä elektroninen siis etsin tietysti sama, mikä nyt on tuttu meidän peilittämistäkin. Joo, ja se mikä niinku yleisesti Sonissahan on se, että se tekee niinku mun mielestä ihan mielettömiä kennoja. Mm, kyllä. Siis se kennotekniikka on Sonilla aika huima. Joo, kyllä. Ja se mikä niinku mua tossa kamerassa nimenomaan kiinnostaa on se, että kun tulee erilaisia kuvaustilanteita, kun tässä on ne pitkät millit, eli 2-4-600, niin periaatteessa tässä niinku, sulla on iso pokkari niin sanotusti. No joo, kyllä, että sitten jos sen vielä suhteuttaa siihen, että tämä painaa 1,1 kiloa, maksaa sen noin vähän reilu pari tuhatta euroa,
että on tietysti iso summa pokkarista, niin. Mutta tota, niin, sit kun sä mietit, mitä sä saat sillä, niin. Ja sitten tää tulee otettu kyllä mukaan, ja sitten ei jää harmittaa, jos joku linssi jää kotiin, että sulla on tässä ne kaikki. Niin. Syö normaali SD-korttia, tietysti noin nopeat sarjakuvaukset ja muut, niin aina kannattaa sitten hankkia nopea kortti, että niin, se sen takia olla sitten tota, niin, tökkimään. Sama W-akku, mikä meillä on noissa vanhoissa A7-sarjan. Joo, tuttu akku. Ja tota, toi Lassi Kujala, joka tätä nyt tässä täällä tapahtumassa oli puhumassa, niin virallisten standardien mukaan 400 kuvaa, mutta hän sanoi, että hän ottaa helposti sen 1000 kuvaa yhdellä akulla, jos nyt ei ole mikään törky kylmä ilma. Tämähän kanssa pystyy laittamaan ihan täysin äänettömäksi. Joo. Että jos sä kuvaat säikkyjä eläimiä tai jotain sukujuhlia, että haluat, että sua ihmiset kiinnittää huomiota, niin voit laittaa se ihan täysin äänettömäksi. Joo. Tässä on vielä ton digitalisointiprosessin ansiosta, niin tässä on se törkeän nopea suljin, että pystyt periaatteessa vetämään jopa 1/32 000 sulkimella. Joo. Joo. Ja tota, niin se tietysti avaa erilaisia vaihtoehtoja, että sä voit ottaa esimerkiksi suoraan auringonpaisteeseen täydellä aukolla kuvan. Niin. Saat siinä syvää terävyyttä, mikä normaali kameraa käytännössä väkisin palaisi puhki, jos sulla on 1/8 000 esimerkiksi. Kyllä, kyllä. Niin, tota, ja se rollin suhteen on pystytty tosi hyvin niin kuin eliminoimaan. Että siinä. Joo, siitä oli puhetta, koska se on joissain näissä on se ongelma. Joo, kyllä. Niin sitä on selkeästi ilmeisesti parannettu. Joo, tässä. Kyllä. Se oli se, ja sitten jos tähän toiseen malliin siirrytään, eli tämä nyt on periaatteessa tulossa nyt vasta, nyt eletään tuota maaliskuun alkuun, niin tulossa kauppoihin julkaistiin toissa viikon tiistaina tämä A7 Mark III. R3 mä julkaistiin, että tämä on nyt toinen tämmöinen annos kolmannen generaatio A7, mikä tuli markkinoille. Yhteistä paljon niin kuin A9 ja A7 R3 kanssa on tietysti tämä design, että ollaan vähän kasvatettu koko, että ollaan saatu sinne tämä isompi niin, akku. SIPA-standardien mukaan annettu semmoinen, että voi ottaa 700 kuvaa yhdellä akulla, mutta veikkaan, että se on oikeassa elämässä paljon korkeampi myös. Joo, siis sanotaan, mä voisin veikata, että niin kyllä tuolla 2000 kuvaa niin normaali käytössä, kyllä. Sanotaan, että ihan varmasti. Vanhoihin A7-koihin verrattuna niin ollaan tuotu tänne tämä joystick, että kivempi. Joo. Kivempi niin kuin muuttaa tarkennuspistettä esimerkiksi. Sitten tässä on myös jo kosketusnäyttöä, pystyy tarkennuspistettä muuttaa esimerkiksi halutessaan. Ei tee vielä sitä, että se ottaa samalla kuvan, vaan se on vain niin tarkennuspisteen muuttamiseen. Joo. Pystyykö sitä käyttämään esimerkiksi valikoissa tai tämmöisessä kosketusnäyttöä vai onko se pelkästään niin tuohon? Taas niin esimerkiksi jos sulla on kuvien esikatselu, niin sä pystyt tällä kyllä niin kuin mun mielestä zoomaamaan sitä. Mutta niin valikot mennään vielä ihan normaali nappuloiden kanssa. Okay. Ja tietysti tämä on myös sääkestävä runko. Katuhinta Suomessa 2 400 €. Sinänsä hyvin maltillinen, jos mietit, että täällä on täyskenno, 24 miljoonaa pikseliä, 10 freimiä sekunnissa, sarjakuvausnopeus, täydet video-ominaisuudet, 4K sun muut ilman mitään kroppia. Ja tota, myös nämä S-logit ja muut kuvaprofiilit löytyy tästä, mitä taas esimerkiksi A9 ei ollut. Tässä on vähän vähemmän pikseleitä esimerkiksi mitä R3, niin sitten taas joku kohinan kesto, niin vähän parempaa, että täällä pääsee varmaan vähän enemmän isoja nostelemaan sitten halutessaan. Tosiaan tässä tarkennuksessa, mitä tuossa edellisen mallin kohdalla puhuttiin kanssa, niin tässä on se hulppeet 693 tarkennuspistettä, että siellä on niinku aihetarkennuspisteet, sitten siellä on vielä muistaakseni 425 kontrastitarkennuspistettä, että siellä tulee aika paljon niin sanottuja ristikkäispisteitä, eli tarkennus tässä kattaa, jos kennoa katsotaan, niin 93% koko kennosta. Niin, niin. Eli periaatteessa tässäkin, että jos se kohde näkyy siellä näytössä tai tuolla etsimässä, niin tarkennus kyllä nappaa kiinni siihen. Joo. Että se on ihan käsittämättömän niin, paljon. Oliko se silleen, että tässä on niin kuin käytännössä sama tarkennussysteemi kuin A9? Vai? Joo, periaatteessa, mutta tässä on jopa niitä kontrastitarkennuspisteet vähän enemmänkin laitettu sinne. Okay. Mutta muuten hyvin paljon samanlainen. Et se, mistä A9 jää, niin on vähän ehkä se nopeus. Tällä ysillä tietysti sä otat edelleen se 20 freimiä sekunnissa. Ysissä on myös vähän parempi se puskuri, että sä pystyt ottaa pidempään tota, niin niitä sarjakuvia. Taas R3, niin siinä on enemmän megapikseleitä. Mikä se R3:n nopeus on? Se on 20 freimiä. Niin se on, sama. Se on sama. Aika kova sekin on, niin kun ajattelee niin isoja tiedostoja. Joo, niin kyllä, kyllä. Kova. Joo, ja sitten designista unohtu sanossa, mutta tosiaan tässä nyt runko on kasvatettu, nyt saa tänne tämä 2 muistikorttipaikkaa myös. Se on ollut monelle tämmöiselle sanotaanko ammattikuvaajan
kyllä. Niin kuin toive. Joo, no on ollut se Sonya kohta jo pitkään. Kyllä, ja meillä on tämä toinen korttipaikka tukea nyt sitä UHS2, eli tämäkin nyt esimerkiksi me tehdään itse näitä kortteja, missä on lukunopeus 300 ja kirjoituskin on 299, niin se on nopea kortti sinne toiseen paikkaan. Toista voi käyttää sitten takappina tai sitten, että se vetää rileenä sinne, että kortti täyttyy, niin sitten saakaa täyttää niin sitä toista. Suoraan USB-virrasta kuvataan esimerkiksi halutessasi. Mä olin ralleja kuvaamassa, mulla oli silloin Sony puolitoista vuotta sitten, niin siellä oli just niin se, että kun vaihdettiin pätkää, niin lyötiin vaan sillä aikaa USB-pyyhä kiinni, niin ladattiin sama laakku. Kyllä. Se unohtuu usein näissä niinku mainitakin, koska se on taas meille semmoinen vähän joka päivä nyt, että se on ollut pitkään, mutta se on niinku käyttäjän kannalta tosi hyvä ominaisuus. On. Sitten me ollaan tuotu nyt A9 ja R3, muistaakseni ollaan tuotu noihin nappuloihin toi, jos tykkää käyttää tätä backfocus-näppäintä, niin tuota on niin se on tullut nyt, joo. Ja sitten tietysti nämä silmätarkennukset ja muut, niitä on vielä parannettu tässä. Tässä on kyllä niinku sen uskoa, kun sen näkee, mutta se silmätarkennus on ihan jäätävän hyvä. Että vaikka se kohde vähän kääntyy ja muuta, niin se silti pysyy se tarkemmin. Näillä näkymin näyttää, mä tiedän milloin video tulee ulos, mutta näyttää, että ensi viikolla saadaan näitä ja Suomessakin kauppoihin. Että tässä voisi sanoa, että Suomessa ei ole moni vielä pitänyt tätä kameraa. No ei ole, että se on varmaan. No toi on itse asiassa Suomen ainoa kappale, mikä nyt on tällä hetkellä. Mutta ensi viikolla tilanne muuttuu, kun saadaan sitten lisää tavaraa. Okay. Kanonia käytössä, niin tässä on edelleen ne samat hyvät ominaisuudet. Että adapterilla pystyy hyvin käyttämään niin kuin muitakin laseja kuin Sonya. Kanoniin toimii varsin hyvin nämä automaattitarkennukset Sigman tai Metabonsin kanssa. Ja sitten nämä vanhojen lasien manuaali. Lasien adaptointi on tietysti mahdollista ihan samalla kuin aikaisemmissakin versioissa. Silloin me tämä lanseerattiin, niin tämä markkinointitermi oli tälle tämä The New Basic Model. Eli haluttiin laittaa vähän niin kuin tietyllä tapaa niin kuin rimaa, että tämä nyt se uusi perusmalli. Ja meidän mielestä siinä on noin ominaisuudet, niin kuin puhutaan täydenkennokamerasta. Tämä tekniikka menee huimaan vauhtia ja kiva katsoa, miten Sonykin kehittää näitä. Joo, ja kyllä me nyt ollaan pyritty sitä niin kuin kamerat, kaikki mitä me lanseerataan, ne hyvin pitkälti mietitään sen pohjalta, että kuka sitä tulee käyttää. Että A9 edelleenkin, jos kuvat niinku urheilua, luontoa, se stillikuvaus on sun pääjuttu, niin silloin se on se A9, siinä on edelleen ne ominaisuudet, mitä muut kamerat ei pysty tarjoamaan. Jos kuvaat enemmän studiossa, on se potreppia tai sitten hääkuvausta tai jotain tällaista, missä tarvii yksityiskohtia. Niin sitten se on se R3, sieltä löytyy myös se pixel shifti, että sä pystyt kennoa liikuttaa ja saa niitä periaatteessa 170 megapikselisiä kuvia, missä on kaikki värit ja muut parempia kuin normaali yhdessä kuvassa, kun otetaan. Ja sitten taas niin tämä nyt on semmoinen niin loistava all-around kamera, että on se stilliä tai video, niin varmasti pärjäät. Semmoinen, mitä moni on jo kysynyt, tuleeko S3-versio? Mä en tiedä, että saatko vastata siihen tai tiedätkö mitään, mutta onko, että vaikka en kommentoi. Vaikka tietäisinkin, niin en saisi vastata, mutta tietysti jos nyt historiaa katsoo ja mitä me ollaan siellä tehty, niin kyllä mä näkisin, että se tulee, mutta milloin se tulee. Niin tavallaan silloin, kun Sony minulta perintään ja rupesi tekemään tätä omaa juttua, niin Sony on mennyt koko ajan sitä omaa polkua ja nyt se kantaa aika hirveän hyvää hedelmää. Että niin kuin näkee, että niillä on ollut hyvä, tai teillä on ollut hyvä polku. Joo, kyllä. Siinä, ja te olette tehneet sitä omalla tavallaan ja tuonut tätä peilitöntä koko ajan sieltä, että mihin moni ei uskonut. Niin kyllä. Mä sanon, että aika moni peilillisen kuvaaja on muuttanut kelkkansa se on julkistusten myötä. Hienosti aikanaan ne, jotka ton e-bajonetin kehitti, niin mä oon aina sanonut, että se oli. Uskon, että se ei ollut tuuria, mutta jos se oli tuuri, niin kävi hyvä tuuri, että sinne mahtui se täyskenno niin kuin vielä tuonne Bajonetin sisään. Mutta kyllä me nähdään edelleen selkeästi, että ja markkinakin näyttää, että se on se tietyllä tapaa koko ajan siirrytään peilittömiä. Että kaikki muu tekniikka menee pienempään, niin miksi kameroiden tai kuvantamislaitteiden pitäisi olla välttämättä niin kuin isoja sen takia, vaan että se jollain tapaa toisi parempaa laatua tai muuta sulle. Kyllä. Huono puoli on se, että jos on oikeasti isot kädet, niin sit voi tuntua ainakin alkuun, mutta toki noihin sitten taas akkukahva ja meillä on näihin itse semmosia ihan, me tehdään itse semmosia lisäkkeitä, että saa tätä grippiä vähän pidennettyä ja sitten tietysti löytyy nettipullollaan
erilaisia tarvikevalmistajia, niin, mistä saa kyllä vielä muokattua tuon sitten omaa käteen sopivaksi paremmin. Jos haluaa vielä, niin netistä käy lueskelemaan lisää. Ja nyt tietysti hyvä nykypäivänä, kun saa tosi paljon käyttää, tekee itse niin kuin vertailuja. Kyllä. Se ei ole pelkästään Sonin tai jonkun muun brändin tekemää hehkutusvideoa, vaan siellä löytyy ihan rehellisiä videoita. Niin se, mitä itsekin näitä lainailee, niin sitä aina haluukin rehellistä palautetta. Sony on, mun mielestä nämä uudet mallit vielä hyvin osoittaa sen, että Sony kyllä kuuntelee kuluttajia. Kyllä. Kun palautetta on tullut akkukestosta, niin sitten me tehdään isompi akku. On haluttu joystickia, niin me tuodaan se sinne. On haluttu kosketusnäyttöä, niin me tuodaan se sinne. Että kun tarpeeksi vaan jostain tietystä ominaisuudesta tulee palautetta tai sen puutteesta, niin sitten se lisätään sinne, jos se on mahdollista. Tietysti meillähän on niinku edelleen ne kakkosgeneraation mallitkin myynnissä. Ja niitä on tarkoitus vielä myydä kyllä. Ja. Että A7 edelleen niinku on myynnissä. Että ja. Se on sitten, toisaalta se on hyvä, että meillä on niinku täyteenkin noin niinku kun hintaluokka on alle 1000 eurosta, niin 5 000, että sulla on sen sitten valittavissa. Niin, vähän sen mukaan, mikä on oma budjetti ja mitä ominaisuuksia sä tarvit. Hyvä. Kiitos.